Ja lähtövuorossa on Niia Niemelä, Aino Aarnio, Erika Pyykkö, Rebekka Nyberg, Vilja Hujanen, Ronja Westerlund, Inka Kuusela, Tuulia Laukkanen, Viivi Välimäki ja Iina Niemelä. 10-vuotiaita tyttöjä ja nyt täällä on maalisuoralla toimintaa. Siellä tulee numero 27, Emil Koskinen, Harrin poika. Tulee maaliin ja tekee tietysti kärkiajan ja 8.019 ja sitten tulee 26. Werneri Lehtinen, se menee toiseksi tällä hetkellä. Aika 8.42.9 ja sitten on kovaa loppukiritaistelua. Katsotaan, siinä on 23 ja 28 tulee ensin noin ja 23. Eli ja sitten otellaan vielä yksi kaveri ennen kuin puhutaan 24. Johannes Alarotu meni kärkeen 7.56.1 ja sitten Toivo Lehtinen on tilanne ja numero 25, älä kuule pikkupoika messitä nyt tekee alle. Mui hienosti, se onnistui kuitenkin. Mauri Juhola ja meni 5. Ja maaliin on tulossa numero 30 ja tuolta taitaa tulla 32. Katsotaan. Ja 32 seuraavana. Ja numero 31 on tulossa Paavo Mäntyväärä noin diagonaalityylillä maaliin ja 6. 8.52.4. Ilmiselvästi Elinnan hittoseuran väri 36, melko varmaan Joel Seppä ja sitten Kottää 5. Joel Seppälän aika meni 4. 8.12.7. Ja Ville Rekola meni 11. 10.18.7. Numero 34 tulee Otto Aari Vihola. Ja aika 10.54.1 ja 13. Ja sitten 37 Joona Koskinen. 9.32.5. Ja numero 38, Emil Lehtinen, Liedon lujasta työntelee viimeisiä työntöjä. Noin ja sai ajan 9.37.1 ja 10. Ja sitten tuli Joona Salminen 9.12.6 ja 9. No niin, sitten tulee tyttöjä. Aino Aarnio numerolla 43 ja tekee pohja-ajan. Noin, ja sitten numero 44 Erika Pyykkö, Tammelan tyttöjä, Valkeakoski Haka. Meni kärkeen 7.54.7 ja Ainon aika 8.18.1 ja sitten 42. Niia Niemelä 3. 9.03.8.